Päästäisiin estraadille uudestaan. Arvoisa yleisö, tervetuloa suoraan Itämeren aalloilta. Taika Pasi. Hieman pälyille mies katselee tässä ja katsotaan nyt sitten, että missä mennään. Haloo Pasi. Haloo. Haloo. Olen tässä. Haluu. Tuota, voitko varmasti ihan hyvin? Meillä on kyllä tuolla JSP, eli tällainen ensiapu. Voin vallan mainiosti. Kyseessä lienee hieman mannerpahoinvointia. Tosin kyllä tuo Jonseredin traktori hieman auttoi samanlaista rytkytystä kuin risteilyaluksella. Siihen olen tottunut. Tuota, no mitä sulle nyt kuuluu, Pasi, tämän putouskeissin jälkeen? Sinä olit siellä aivan mestariluokkaa. Sähän sait ylennyksen silloin risteilyisännäksi ja vieläkö sä olet töissä tuolla samalla laivalla? En ole. Ai, tuliko potkut? Ei tullut potkuja. Minut kutsuttiin Karibian merelle huippuristeilijälle päätaikuriksi. He olivat vakuuttuneet minun fantastisista taikatempuistani. Hiihoi, hauskuuksia horisontissa. Onneksi olkoon, Pasi, sepä mahtavaa. Niin, siinä oli vain sellainen ongelma, että he olivat lähettäneet sen kutsun väärälle ihmiselle, eli minulle. Ai, tuliko sulle sitten potkut taas? Ei tullut. Minä tein katoamistempun. Se vakuutti heidät. No, mitä sinä kadotit sitten? Itseni. Itsesi? Kyllä. Kun pysähdyimme Panamalle, katosin 2 viikoksi, enkä tullut töihin. Jaha, ja sitten tuli potkut? Ei. Mutta 2 suomalaista puoluetta kyllä pyysivät minua kansanedustajakseen. Mutta et saanut potkuja sieltä? En. Mutta sitten minä toin toisen katoamistempun. Eli palasitko risteilyalalle taas? Kyllä. Se on sitä paitsi risteilyalus, ei risteilylaiva. Anteeksi, vähän sekoilee tässä kuumuudessa jo tämä mestarikin. Risteilyalukselle, siis nimenomaan alukselle. Mitä sitten tapahtui? No, sitten tein toisen katoamistempun. Aha, mitä sinä sitten tällä kertaa kadotit? Keulaportin. Vain niin. No, silloin taisi tulla kyllä potkut. Anteeksi nyt, hyvä messujuontaja, mutta minkä takia te oletatte koko ajan, että minä olen saanut töistäni potkut? Tuota, aivan anteeksi vaan, Taikapasi, olet ihan oikeassa. On kuitenkin hieman tahditonta olettaa, että olet saanut potkut. Pyydän anteeksi, ole hyvä ja kerro koko tarina loppuun. Mitä sitten tapahtuu? Sitten sain potkut. Mitä? Niin. Sitten tuli kenkään niin, että hippulat vinkkui. Ja sen takia olenkin nyt kiertämässä Suomea tänä kesänä Taika Pasin Fantastic Extreme Magic and Dare Show. Ystäväni ja äänimieheni Jaakon kanssa kierrämme Suomea ja otamme vastaan mitä hurjimpia tehtäviä, joita vain fakirit, mystiikot, taikurit ja kaltaiseni Devil May Care -henkiset stuntmiehet vain uskaltavat ja pystyvät tekemään. Aivan, ja sen takia me olemme sinut kutsuneet tänne. Ainakin järjestäjät ovat väkevästi sitä mieltä ja minäkin aivan varmasti jonkin verran. Mitä? Nimittäin Taikapasi, meillä on sinulla haaste. Me lähdettiin kuitenkin haastamaan tällaista perustempusta sinua ja erämessujen haaste sinulla, Taikapasi, on miekan nielentä. Ei. Ei miekan nielentä. Odotas nyt, kun minä aina tein kässärin näihin reissuihin. Eilen katosi kässäri puolelta päivin ja jouduin lähtemään kesken päivän kotiin, kun kässäri katosi. Ymmärrän. Mutta eikö sinä juuri sanonut, että mikä tahansa temppu onnistuu, kun se asetetaan sinulle ja jos vaatii mystiikon taikurin, fakirin ja kaltaisesi Devil May Care -stuntmiehen taitoja? Niin, touché. Taidat olla oikeassa. No niin nyt, arvoisa hyvä yleisö, Taikapasi ja erittäin vaarallinen temppu miekan nieleltä ja jäämme katsomaan, mitenkä se tapahtuu. No niin, miekan nieleltä. Kiitos uploadeista. Isä ja äiti. No niin.
Hiihoi. Hauskuuksia horisontissa. Hyvä yleisö! Tervetuloa seuraamaan Taikapasin hullun hauskaa, muttei haha hauskaa, vaan hissun hassun hauskaa Extreme Extravaganza Magic and Dare showta, jossa minä, Taikapasi ja uskollinen äänimieheni Jaakko kierrämme ympäri Suomea tekemässä hurjia, uskallusta vaativia temppuja, kuten miekan mielentä. Kyllä se onnistuu. Tervetuloa seuraamaan tätä ihmeellistä showta, jossa näette, kun taikuus lähtee lentoon! Lähtee lentoon! Lentoon! Mitä ihmettä? Jaakko, voitko muistuttaa minua, että tyhjennän taskuni ennen kuin vien frakin kuivapesuun? Voitko myös muistuttaa, että meidän pitää ostaa uusi taikafasaani? Kiitos. Miekan mielentä. Totta kai tällainen mahtitaikuri tietää, miten se temppu tehdään, mutta jotta taika paljastuisi, niin ehkä osa yleisöstä ei tiedä, miten miekanielentä tapahtuu. Tietääkö moni, kuinka miekkaniellään? Ei. Hyvä. Jaakko, voisitko googlettaa, miten miekanieleminen tapahtuu? Kiitos. Tarkistetaan. Kyllä minä tiedän, mutta Jaakko ei esimerkiksi tiedä. Niin. Siksi tarkistamme tämän. Samalla kun siellä googletellaan, mitkä ovat fiilikset tässä erittäin vaikean taikatempun aattona. Todella jännittävät. Odotan innolla. Tämä on ilmeisesti se miekka, joka minun täytyy nyt niellä. Tämähän on äärimmäisen vaarallista. Miekan nieleminen on esityslaji, jossa esiintyjä työntää miekan ruokatorveensa tukahduttaen oksennusrefleksin. Miekan nielemiseen kykenee maailmassa alle 80 henkeä. Kyseinen temppu on erittäin vaarallinen. Edes suuret taikurit Harry Houdini tai taikuri Luttinen eivät ole uskaltaneet tehdä tätä temppua. Ei missään nimessä amatööreille. Eipä tietenkään amatööreille. Olen tässä. Oho. Miekan mielentä ehkä parempi kostuttaa kuitenkin ensin hieman kurkkua, jos sallinette, ennen kuin alan nielemään miekkaa. Kuten tiedätte ihmiset, niin tällaisia temppuja ei kannata yrittää kotona, vaan yksinkertaisesti jokaisen täytyy olla hyvin varovainen näiden asioiden kanssa. Raikasta. No niin. Ja nyt itse temppuun. Kuten näette, tässä on tämä miekka, jonka minä tulen kohta laittamaan alas kurkustani. Tämä temppu on erittäin vaarallinen. Ja missä... Voi harmi. Miekka meni hajalle. Voi ei. Nyt en taida pystyä tekemään tätä temppua. Voi voi. Valitettavasti miekka on hajalla. Joudumme perumaan miekan nielemistempun. Ei voi mitään. Yleisöjoukosta tuli tuolta pieni pyyntö. Ota uusi. Meillä ei ole toista miekkaa. Eihän. Hyvä. Hyvä. No ei se mitään. Joudutaan tekemään joku toinen temppu. Tehdään esimerkiksi korttitemppu. Onko yhtään vapaaehtoista? Sieltä nousi ensimmäisenä käsi. Hyvät refleksit ovat tärkeitä myös erämiehelle, kuten tiedämme. Päivää, mikä sinun nimesi on?
Jesse, terve Jesse. Oletko sinä taikunut? Mehän emme ole koskaan aikaisemmin tavanneet, emmehän ole. No niin, Jesse, nyt minulla on sellainen. Ota tuosta tuo päällimmäinen kortti. Noin. Älä näytä sitä minulle, voit näyttää sen muille ihmisille. Kirjoita siihen nimesi, Jesse. Noin, kiitos. Ja laita se mihin tahansa tähän pakkaan, mille tahansa väliin haluat laittaa. Työnnä se sinne väliin kunnolla. Työnnä sieltä, noin. Ja sinne se menee. Ja nyt me sekoitamme tämän pakan uudestaan. Onko sinulla jännittävää? Pitäisikö sinun kertoa muille ihmisille, että mikä kortti sinulla on ollut? Ehkä ei. Ja nyt, Jesse, oletko valmis? Hiihoi, hauskuuksia horisontissa. Oliko tämä sinun korttisi? Mitä siinä lukee? Ai, siinä lukee taikapasi. Eikö sinun pitänyt kirjoittaa omaa nimesi siihen? Eli tämä ei olekaan sinun korttisi. Mutta se on nimikirjoituskortti ja sinä saat sen nyt. Ja myös te muut voitte tulla keräämään. Nimittäin jokaisessa näissä korteissa on taikapasin nimikirjoitus. Niin voitte tulla keräämään ne.